Ai että, on tää hieno, hei Lauri. Iskää. Älä aina sano, voi että, ai että. Ai että, tää on hieno, hei. Niin varmaan. Lomaa ja kaikki. Miten niin kaikki? Lomaa ja aurinko paistaa ja me ollaan täällä kalastamassa ja hei. Ei oo kiire. En mä sitä tarkoittanut, vaan sitä, että se on semmonen sanonta. Olikin. Ai että, tää on hienoa. Ai että, niin justi. Niin, nimenomaan. Hei iskä. Mitä? Onks sun reppu jossain? Missä se on? On tossa, se on lähellä. Siinä se on meidän välissä. Mulla on yksi juttu, mitä mun piti katsoa. No mikä? No, rupeatko sä heti syömään? En. Ei oo nälkä vielä vai? Nälkä on aina. Tässä on sun raamattu. Joo, raamattu on nykyään mukaan. Mä tein yhden testin. Minkä testi? Eikö sä muista? Ei tuu pölyä. Ei tuu pölyä. Sä oot lukenut tätä? Olen lukenut. Joo, ja ollaan yhdessäkin luettu. Hyvä. Muistatko? Hieno homma. Aivan upea juttu, hei. Kyllä. Mut hei, oli aika kiva pelata eilen sitä rummikuppia. Joo, niin olikin joo. Oli. Tai siis, no joo, mä kyllä hävisin sen, mutta oli tosi kiva pelata. Olihan se nyt niin, että se oli reilu peli eilen. No mä oon siitä lähtien kyllä pelannut ihan reilusti siitä, ihan rehellisesti. Hyvä. Sitten se oli ihan reilu voitto. Joo. Mulla oli reilu häviö, voi jättä. Se oli kyllä vähän kurja, mutta hyvä peli oli. Mutta yksi juttu. Onko sun pelinappuloi siellä taskus? Ei, kun sä sanoisit, että sä oot rehellisesti pelannut. Ei oo pelinappuloita. Kyllä mä oon ihan rehellisesti pelannut. Mitä sulla siellä sit on? En mä oon hävittänyt avaimiakaan. Hei, sulla on avainlippu. Kato, mullakin on. Kato. Vanhojen äijitte tämä. On muuten vähän hyvä juttu. Ei oo avaimet hukas ollut sit viime aikoina. Ei olekaan. Mutta ei mua kyllä tässä pilkattu mitenkään. Ei kukaan sanonut mitään oikeastaan. Ei kai, tiiäks, kun sä pidät sitä, niin kohta ja luokalla kaikilla on tommoset narulenkit. Joo. Eikö se ole aika kätevä? On se. Ei oo kertaakaan avaimet hävinnyt. Ei lomallekaan voi lähteä ilman tota. Ei voikaan. Ei voi, ei. Joo. Mut hei, tiiäks mitä? No. Tämä onkin minne on yhteistyötä. Meillä on tämmöiset onget tässä siis tämmöiset. Joo, kyllä mä näen nämä joo. Mä pistin ne kuntoon tuossa yksi päivä ja vähän ennen kuin me tultiin tänne, mä pistin kuntoon. Joo. Mutta aikamoinen homma pistää ne. Niin tehdään niin, että sä teet omaa osuutesi ja mä teen omaa osuuteni. Mä oon tehnyt nyt tästä osasta omaa osuuteni, niin jos mä menen tekemään omaa osuuteni tuon ruoan valmistamiseen ja haen risuja tuonne nuotioon, että saadaan paistaa makkaraa jossain vaiheessa. Niin. Niin sä laitat nämä onget sellainen kuntoon, että voidaan onki, heität ne tuonne veteen, ne pistät syötit ja niin heität ne tuonne valmiiksi. Juu. Tehdäänkö näin? Juu. Mä menen hakemaan risui vähän. Okei. Okay. Joo. Miten tää tästä lähti? Tää on niin vaarallinen. Mitä edes lähdet tästä? Noi. Mites se toinen? Se onkin irti jo vai onko se tuo? Joo. Oho. Tossa. Niin mutta kun... nyt mä tiedän. Sama juttu. Kauhia tämmöset koukut, ne on ihan kamalia kerta kaikkien aikaa. Vaara lissi kerta.
Joo, Lauri, sä oot sanonut kaikki valmiiksi. Joo, sä voit siitä onkin vaan ihan rauhassa. Hyvä, että laitat vähän tuonne suojaa, ettei käy niin, että kala vie sen koko vavaa sinne. Niin, joo, on, ois se. On se kyllä. Niin, jos oikein iso kala tulee. Tätä mä olen odottanut, että päästään kalaa. Ai että, on hienoa. Joo. Oi, mutta aika ihme juttu, että yleensä tulee kala tämmöisessä. Ei ole mitään, edes nykänsy yhtään kertaa. Otetaanko me ylös jo? Älä vielä ota, ei. Ei, kyllä se varmaan kohta nykäisi, ihan kohta, kyllä. Yleensä on tässä vaiheessa tullut, mutta tota, niin, annetaan tuolla vähän aikaa vielä. Odotetaan sen verran, että jos Jumala tekisi katoa omaa osuuden. Sä teit omaa osuuden, mä tein omaa osuuden. Nyt odotellaan sillä lailla, että taivaan isä tekisi omaa osuuden. Niin, kuin, että joo, sitä justiin. Joo. Joo. Tehdään niin. Annetaan olla vähän aikaa vielä. Annetaan olla vähän aikaa. Joo. Toi on muuten hieno toi vene. Laiva. Hei, sä otit sen mukaan. Laiva. Sä otit sen mukaan. Joo, hieno juttu. Sitä voi täällä uittaa. Ai että, siinä, kato kuin, mä en tiedä, kuin noi väritkin on niin hieno. Mun mielestä jotenkin nämä värit, kato, vihreä ja keltainen, ne sopii jotenkin niin yhteen. No on kyllä. Ja sitten kun se on loppu, on tommonen puut, voisi olla, ajattelin, niin semmosia laivoja, joita, missä on tiikkipinta, kato. Voisikin ajatella, että olisi tiikkipintainen toi kaikki, toi kansi tai toi, missä. Se on hieno. Pitäisikö mun tehdä siihen ruori vai ei? Mutta sä voit uittaa sitä nyt koko lomaa ja koko kesän täällä, ajattele vähän. Joo, ja mä voisin oikeastaan, katso kun mulla on nyt se naru, mä voisin jättää sen niin kuin sillä lailla, niin kuin voisi tehdä sellaisen pienen laituri rantaan ja antaa sen olla siinä niin kuin laiturissa yötä. Niin, sitä täytyy kellukkeet laittaa siihen kanssa semmoiset, että se aallot iske rikki sitä. Semmoiset kuin laivoissa on kellukkeet veneessä. Jaa, semmoset niin, kyllä se muuten pysyy pinnalla. Ei siinä semmosia kellukkoja tarvii olla, kun sulla oli semmoinen pieni, kun sä uiskentelit. Mä ajattelin, että semmoset, kun tähän kuulee tähän. Joo, Lauri, nyt pistetään silmät kiinni ja huidataan vähän aikaa. Joo. Mitä? Hei, iskä. Herää. Missä me ollaan? Aa, kato, me ollaan täällä lonkimassa. Joo. Hei, kato. Hei, mä sain, kato. Oliko se joku uusi lintu? Ei, mä sain. Kato, odota vähän. Siis... Joo, mä sain WhatsApp-viesti. Niin, joo. Niin. WhatsApp, joo. Kato WhatsApp. Ylös. Siis, siellä on lokki. Hää? Joo, lokki. Iskää. Mitä ihmettä se touhuu? Ensimmäinen lokki tänä kesänä. Hei. Se voi pudottaa pommin päähän, varo Lauri. Mitä se puhuu? No WhatsApp. WhatsApp. Kato ylös. Eikö se tarkoita sitä? Siis WhatsApp, se on semmoinen sovellus, puhelinsovellus. Siinä voi lähettää viestejä ja kuvia. Aa, tarkoitat sitä. Joo, mulla on vaan toi vanha tekstiviesti. WhatsApp, mahtaako Petro lähettää viesti? Nyt tulee pommikon. Ei tule. Siis Petro on lähettänyt mulle. Petro? Niin, se ketä oli se espanjalainen. Aa, niin. Petro, joo. Joo, ja Pasikin on lähettänyt. Tiedätkö mitä, Lauri? Joo. Muistaaks me juteltiin vähän tästä kännykkävapaasta alueesta nyt tämä meidän mökkiloma, että jos pistäisit nyt tässä ongelmaa ja onkimisajaksen puhelimen pois ja palataan sitten niihin viesteihin vaikka tuossa 6 ja 7 välillä, kun on se puhelinaika. Jaa niin joo. Sitten kato aivot lepää vähän, pistä se pois nyt, ollaan nyt kalojen ja lintujen kanssa nyt vaan täällä. Okei. Sopisiko semmoinen? Joo. Hyvä. Oi, että mä heräsin tuohon sun puhelimen soittoon piippaukseen. Se on hyvä se on. Mikä? Et heräsit. No niin kuin niin väsittää. Tämä on niin hieno ilma ja kaikki. Ja kaikki. Niin. Eli joo. Onkia. Ei, kun se on sanonta. Mitä me oikein hassutellaan nyt oikein? Nyt rupeaa olemaan semmoinen lomafiilis vähän. Joo. O
On tää muuten hieno, hei. Taivaan isäntä, no me aivan mahtava ilman, hei. Tämä upea ilma. Mm. Ensimmäinen lomapäivä ja ollaan täällä onkimas ja kohta me saadaan paistettua kalaa tuolla nuotiolla. Ai että, se onkin hyvä. Onko sulla yhtään syönyt? Ei ole kyllä yhtään. Ei mullakaan yhtään. Yleensä joo. Tämmöisessä vaiheessa on jo ämpärillinen kaloi. Pitää varmaan odottaa, että se taivaan tekee oma osuutensa. Mä kyllä nyt nostan tämän. Mulla on semmoinen, että taivaan isä ei halua meiltä näin kalaa. Ei se varmaan siitä käy kiinni. Ei vai? Ei. Mä nyt syödä omia. Mä kyllä nostan tämän. Lauri! Mitä? Ei täällä ole matoa ollenkaan. Ei täällä ole koukkuukaan. Niin ei olekaan. Lauri! Miten me nyt sit kaloi voidaan? Me ollaan istuttu täällä onkimassa ja meillä ei ole koukkuu. No, mitä sä oikein nyt ajat? En mä halunnut, että me saadaan kalaa. No miks et halunnut? No ei mullakaan koukkuu. Miks et halunnut? No en mä, kun sä sanoisit, että sit jos kun saadaan kalaa, niin sit joutuu siivoamaan. No en mä halua siivota. Kuka? Niin, mutta... Ei, Lauri, mä tarkoitin siis sitä... Siis jotain pölyjen pyyhkimistä Lauri, ja... Lauri, mä tarkoitin, että kalat siivotaan ennen kuin ne paistetaan. Kalat siivotaan? Niin. Me silloin, kun mä olin lapsi, aina puhuttiin, että kalat perataan ja siivotaan. Ai perataan ja siivotaan? Siivotaan, kalat siivotaan. Jaa. En mä mistään huoneen siivoamisesta. Ne voi joskus sit pölyt pyyhitään sit jossain vaiheessa, mutta ei nyt... Nyt meitä puhuisin kalan siivoamisesta. Tähän olisi tarvittu kuule Jumalalta ihan valtava ihmet. Niin, jos olisi tullut kalaa ilman koukkuun. Olisi tullut kalaa ilman koukkuun. Ilman syötti ilman koukkuun. Niin tämä olisi tarvinnut kyllä sit jo melkein hypätä ämpäriin suoraan niiden kalojen. No voi ei. Mä luulin, että me mennään sit, kun me saadaan kalaa, niin me mennään siivoamaan. Nyt voi mä oon sitä mieltä, että me laitetaan kuule tähän nyt uudet... Saanat ne koukut nyt sieltä, missä ne pistit, ja pistetään koukut kiinni ja heitetään kalaa tonne noin. Ja... Joo, selvä. Ei, hyvänä aikaa. Kyllä me varsinaisia sankareja ollaan. Joo. Kyllä, mitähän se Jumalakin meistä meinaa? Kyllä se tykkää meistä ihan älyttömästi. Joo. Se voi vähän nauraakin meille tämmöisellä touhulla. Sitä mä just ajattelin. Sinun tuli mielenkiin ottaa koukut pois. Onko sä ihan isäs poika? Hei, terve. Sä huomaani. Mä ainakin menen sinne. Et muuten menee. Oi kurjaa. Tämä oli hyvä. Loistoa. Mä kyllä ensin ajattelin, että kun mä hukkasin avaimet, että nyt sä välität musta enemmän. Ja... Sä sanoit, että sä tykkäät musta enemmän. Ai jaa. Mä kyllä nostan nyt tämän ylös. Mitä, jos Jumala tekisi nyt oma osuutensa? Siellä on iso kala. Tekikö se nyt ihme? Se on jämättä. Okei. Varhojen äijittelemä. On muuten vähän oma juttu. Ei oo. Vai miten tää piti mennä? Mä en muista yhtään.